Terve. Tänään on 19.4. Ja lähdetään pienelle karhuseikkailulle tuas. Kun me onnistuin lentämään silloin muutama päivä sitten sen karhun pienet tuossa Hirvenruodolla, niin siinä meni muutama päivä välissä ja me kävi öylissä iltana siinä uudestaan lentämässä ja nyt monet asiat viittaa siihen, että nyt se hirvi on aika pitkälti tullut syötty ja se karhu on lähtenä siitä kierroksesta pois. Tässä jo ensinnäkin, iltasella huomasin, että tässä minun ladun piellä niin tullut jo, jos nyt on sama karhu, on se mahdollista, että on eri karhu. Niin tullut tuolta ulukkoon päin tullut tähän minun lenkin sissä jo yksi jälkeen. Jotta ainakin isompia kierroksia on tässä ympäristössä ruunnut tekemään nyt. Ja sitten tuolla Hirvenruoholla, niin minusta se oli kyllä sen näköinen, että se voi olla aika vähin syöty. Vaan kohtapa se selviää. Hiihän sen aluven mottiin tuosta uudestaan. Joutseni tullut sieltä. Kierrän sen aluven uudestaan sitä vanhaa lattuni pitkiä kahaa, että näkyy, kun sillä lähtevien jälkiä, minkälaisia jälkiä sillä ylipäätään näkyy. Ja sen jälkeen nyt voidaan käydä jo siinä hirven syöntipaikalla ja katsella vähän niitä jälkiä ja kaiken näköisiä merkkiä siitä ympäriltä, mitä se karhu on siihen tämän kuluneen reilun 10, no melkein 2 viikon aikana tehnyt. Mutta lähdetäänpä retkelle. Eli mihinhän ensin sitä, missä se raato on tai oli. Hiihän ensin siitä ihan likeltä ja sitten jos siinä on mitään viime öissiä jälkiä siinä, semmosia tuoreita hyviä jälkiä, mitkä selvästi näyttää viime öisiltä tuossa muastossa, niin sitten mie en vielä siihen mänee. Vaan jos se on sitten ihan hiljaisen näköinen sille, kun sulla on näitä vanhoja jälkiä, sitten käymään siinä ja sitten mennään kahtelemaan sitä jäljiltä niitä muutamia kiinnostavia jälkiä, mitä mie on tuosta onnistunut droneella sitä kartoittamaan siinä ainakin jotakin kaivoksia ja paskoahan sillä saattaa olla aika paljon ja sitten on niitä, siinä näyttää, että yhdestä petäjästä on katkaissut latva ihan kiivinyt korkealta ja sitten on semmosia kiippelyjä, raapimisjälkiä ja muita, niin sitten jos se lähtee ulos sitä aluvesta sen jälkeen, niin perä en lähde hiihtelemään. Sehän vaan karkottaa sitä karhua pois päin miusta ja sitähän me missä herran rakkaudessa hallu. Minullahan vielä julkaisematta se pitempi videokin sitä retkestä, kun minä löysin nuo jäljet ja tuon paikan. Minä ihan operaatioturvallisuuden nimissä on varjellut, että en ole vielä julkaissut sitä tähän päivään asti, kun ihan sen takia, että sinne saattaa jollain olla hirveä kiusaus mennä koiran kanssa jäljittelemään sitä haaskalta. Mutta minä annan nyt sinne. Minunkin suksella tuo melkein kokonaan hävinnyt tästä. On tätä karvoa tässä. Ollaan takaisin tappopaikalla. Siinä se otti kondivo omaansa. No. Ja tuollahan se on se hirvi, tuossa. Tuossa välissä. Eipähän tuosta näytä olevan mitään jäljellä. Ei näy ennen edes jalakoja. Pitää ensin hiihtää tuo kierros ja sitten tulla kahtelematta jälkeen. Se saattaa olla vieläkin tuossa kulkkasen alle. Ainut jäljet, mitkä on nähnyt tosi on ne tuolla olevan tuolla ulukokehällä ne yhdet jäljet, vaan se saattaa olla, jotta se ei välttämättä ole edes samaa karhaa. Se
Sen tuossa saattaa olla aika lähellä tuossa makkuulla turassa, mikä on tuossa takana. Siihen se meni silloin ne jäljet aina. Sieltäpä se tuli sinä iltana, kun minä sitä kuvasin. Siihen nähdään, jos minä kävisin siellä. Niin jos vaikka minä päivämakkuulle asti menisin vahingossa, niin se, jos minä mä hiljin jo siihen, niin karhu saattaa olla, että se vaan pikkusen väistää. Tai sitten se pitäisi tähän helvetin lähelle ja pakennaa. Se on tietysti aina yksi vaihtoehto. Siksi ei välttämättä kannata mennä. Mutta jos sinne kovaan mölinän kanssa männyä lähtee sitä seuraamaan ja ääntä pitää hirveästi takana, niin silloin se kyllä nostaa kytkintä tuosta paikalta. No männön. Tämä hiihtää tämän lenkkiumppeja. Nimittäin yksi jäkkä ei sulanneita eikä ihan tuoreita jälkkiä näkynyt tuolla. Sehän ei kyllä tarkoita, sehän on voinut lähteä tuosta niinku, sehän on voinut lähteä hankkiin se aikana tuossa. Yöllä kun hanki on kantanut, mikä tahansa yö on voinut lähteä pois. Joten se vaan eilissä iltana tuntui niin hiljaiselta tuo paikka, kun minä sinä lensin. Vaan susijö, se on kuleeksena paljon. Tästä nyt ei mahaa sattoa metriä olla siihen, missä niitä oli tää, se paikka, mikä on minusta se kiinnostava. Mutta jos se on siellä edelleen, niin se on vähän kuin joku olohuone, se menisi ilman luppuun, niin emme kehto siihen. Tää hiihelle vähän lähempää tuota puran reunaa hiihelle kahtoa, onko se käynyt siinä jaloittelemassa. Oletteko muuten huomannut, että täällä on meton paskoa melko reippaasti? Tässä on kyllä karhujele tässä. Tulevat jäljet menneet tuonne ruovolle päin. Eikä nämäkään nyt välttämättä... Onko ei näistä osaa sanoa kyllä? Toistahan varmaan pitää just tuntella kohta vastaan semmoset poistuvat tieleet. Karvalallu. Se on karva lallu tuo. En tiedä, helekkari. Tulikohan siihen ihan sivusta toinen karhu ja siinä ei tapahtunut jotakin tuossa. Nyt on aika pienen hiihin tuon. Minusta kun sitä ei tuommoisia ulos mene vieläkin yksin ensinkään, niin mä kyllä ihan varma, tai melko varma nyt siitä, että tuossa on kyllä jompikumpi tai joku karhu tai se mikä sen tappoi sen hirven, niin se on edelleen tuossa korvassa. Pien on kyllä motti nyt. Tosi pien kierros. Ei oikein ruokis mennä töytäilemään tuon. Ilmoittaisikohan se minulle, jos niitä vanhoja suomalaisia karhuloitsuja huutelisi. Menisi tuohon metän reunaan ja huutaisi. Tulisikohan tuo sillä illistämään tuolta ja kertoisi, että tiedä sitä ollut. Laitetaan tuon drone ilmaa ja kahottaa. Onko se metsän kultainen kuningas liikuksina siinä. Korven kontioinen karvalallu. Nimittäin. Olisi se mukava se hukka saada kuvattu dronella. Tuo karhu nyt on onnistunut jo useamman kerran. Ja sitten tuo ilveshän nyt on onnistunut. Ja ahmahan nyt on onnistunut vaikka miten monta. Ahmasta olisi muuten hyvä paikka nytten kuvaa, jos haluaisin lähteä kuvaan, vaan entä sitä joo. Susi on vielä semmonen, mistä ei vielä ole. Aini ihan tässä ollut koko muistikorttiin sammua. Olko sinä? Eihän sinä ollut. Kavettahan Essi. Minkälaisia korttia minulla tiellä koko on?
Tätä kengurutaskun paras puoli on tämä, että sinne mahtuu tätä roijuu ihan suunnattomasti. Huono puoli siinä on siinä, että sinne sopii tätä ihan liikkoakin, niin tätä ei löyvä ikinä, ei kerrasta mitään. Näitä on näitä muistikorttia, katsokkee, 64 giganen tuli siitä vasta ja 32 SanDiski. Ja sitten täällä on riistakameran korttia, on monen näköistä ja tuossa on. Ja sitten on, onkohan meillä... Mitenhän tässä käypi nyt saa hommassa? Yksi kortti löytyy, tuollainen pikkuinen kortti tuoltakin. No, joka taskussa meillä on tätä korttia. Tähän minä kyllä eilissä iltana kuvasin. Mahtuukohan tähän mitään? Tämä on tasainen paikka ehti tälle lentämistä. Eihän tuohon tosiaan ole ihan kiveen heitto tuohon. Melkein näkyy tästä siihen hirvelle, mutta on ihan eri asia pyörii mun täällä ulkopuolella, kun mennä hajujani jättämään tuohon ja kolistelemaan tuonne metään sisälle. Tuo kulukko ihan selvä raja tuossa asiassa. Eilen muuten kun lensin tällä, niin tuosta näkyy tuo nappi lähtenyt tuo joistikki pois. Eilen lensin tällä illalla, niin ohjelma kuvattu. Oli hyvä, jotta kuulin. En RTH:ta uskalla käyttää, kun meillä kerran tuolla RTH:lla niin lenti yksi drone mua ja meni ihan palasiksi. Ja tiedän, että kaverilla lenti Joensuussa, niin lenti keskuspuiston drone aikanaan tuolla RTH:lla, niin tuota. Eilisessä iltana niin ohjelmasta loppui pito, niin se meni jankki ja oli hämärä ja oli vähän no pikkusen oli liian kauas lentänä sillä, niin. Kuinka ollakaan, niin kuuli onneksi tuon droneen äänet. Ja äänien perusteella uskasin, muistin viimeisen asennon, mihinkä suuntaan se nokka osoitti, silloin läksin lentämään. Ihmeellistä, minä olen tässä ja sitten minä olen yhtä aikaa tuolla. Onpa kummallinen tämä maailma. Esimerkiksi tuo paikka minun kiinnostaa ihan hirveästi kaahtomassa, että mikä on tuo, minkä se on tuohon kaivot turannut tuohon. Tuohon. Uskotko, että tuon lähemmäksi lentelussa puita miten ympärillä? Mihinhän turan reunno tuohon ja kävän kahottan tuo paikka. Sitten hiihellään tuosta pois, mutta ei mennä tuonne vielä. Tuonne ei mennä vielä tuonne perukalle, jotta ei sitä hätiistele sitä. Oliko se hirven paskoa, mitä siinä jaloissa on kulkenut, vai onko se ollut onko sillä ollut joku siinä joku rakennelma? Tässä tää on muuten... Olisiko tuo palokerki ollut asialla, vai onko tuo karhu? Ei, kyllä se on karhu särkenyt nämä. Nyt siellä touhun. Tässä. Tuossa on ihan... Ei näy mitään vanhoja jälkiä on nämä. Tuosta tullaan jäljet tuosta
Otellaan. Mennäänpäs tästä sisään. Mie tulin nyt. Tämä on karhun paskat. Tuossahan on juluman kokoiset paskat. Tässä on jälääkki vaikka miten. Tässä on jälääkki. Ei nää mitään hirmu vanhoja kyllä on nää. Ei nää ehkä viime öisiä on, mutta kuitenkin niin. Tässä on kävely. On se ollut vielä viime yönäkin. On ollut. Tuossa on kiipeily. Tuossa on pitkät narvut puussa, kun on kiipeily. Tässä. Näkyykö ne sinä? Tuossa on kynnenjilet, noin kommit. Pitää joskus paremmilla valoilla tulla kuvaamaan. Kyllä se vielä tuota kärpää se yksi. Tahtomassa se yksi tuota. On se susi käynyt, että voi hitto kun tuohon sattu sille. Ja karhu jälätti. Ja koko hirvi on hävinnyt. Ihan koko elukka on hävinnyt. Siellä se on matkailu. Näin, siinä alussa. Ja siinä se oli se hirvi peite, sinä tuo. Leukaluu siihen on jäänyt. Ja tuosta petäjästä. Ja tuossa on aika paljon jälääkkiä, mutta kynnenjälääkkiä on tässä ruokkiutuna. Tuonne on kiiveni ja tuolta on hakenut latman tuota petäjästä ylhäällä. Tää on semmonen paikka, että pitää pikkusen vielä tarkemmin kateella. Tossa on niinku olevin näitäkin korjuun turroa tehnyt tuohon pikkusen. Siinä se oli se hirvi sillä. Tuohon on tahriutunut tuota karvoa tuohon puun kylykkeen hirvestä. Varmaan ovat temunneet tässä niin kovasti. Tuolla on tuota karvoa tuolla. Ja karhun pasko on tuolla aika paljon. Noin. Katsotaanpas tästä, mitä se teki tässä silloin, kun meistä video kuvasi, kun tämän kuusen allahan se makaa. Tässä on tää piehtarantin jälääkki. Tässä se jotakin törkkyy heilutteli. Katsokkehan tuota petäjän kylyykkiä. Melkein mahtavan näköiset jäljet. Niin, on kontio vähän tervetullut kynsiä siinä. Ei se maha tähän ennen tulla, kun ei tässä ole mitään syötävää. Ei pallo enää tähän paikkaan. Koivuja katkona tästäkin. Tuo on kaivannut ton kusijaskeho auki. Tuo. Ja tuolla se on se karhu nyt. Kun jalat on kokonaan hävinnyt, niin on vienyt mukanaan ne tuonne perukkaan.
joku ukon jäljet. Ihan kuin joku ukon jäljet olisi tässä. Tämän alle jäljet. Mielenkiintoinen pakka tämäkin. Hyvin mielenkiintoinen. Silloin kun se on tässä ollut heti sen tappamisen jälkeen, niin silloinhan se on tähän makkaillut tähän. Nyt makkaillut tässä ihan välittömässä ympäristössä. Ja se silloin on pitänyt eniten kytätä tuota hirveä, että se ei kukaan muu tule, eikä se karkko siitä. Ja tuota niin. Sitten tuota. Se on voinut aika väsyyksissä karhu olla tuommoisen hirven tappamisen jälkeen, kun tuota. Onhan se melekonen revohka, ei se hirvikkä ihan ilmaisella antaa hengestään. Jotta. Katsotaan se tuosta osvittaa, ees tuosta jäleestä, jotta paljonko tuo on mulla nyt metrin mitta. No tuossa aika hyvä, että antura on tuota tuohon jäätynyt tuohon. Tuohon, tuosta se on ihan hyvää mitta etusen jälkeen. Paljonko veikkaatte? Anturan muoto on saattanut vähän ehkä tuota kärsiä, mutta leveys on varmasti mitattavissa yleensä. Sen 13 senttiä se on, niin kuin me arvelin silloin. Tuossa se on silloin piehtarun ja makkailu ja tuolla on tuonne oikein kulunut kuoppa on tuolla kuusten alla. Mut nää on ollut heti silloin, kun se on sen tappanut ja se on ollut. Se voi olla silloin niin kuumana kyllä, että jos tähän hiihtäisi, niin saattaisi ukolle tulla lähtö. Ois se perhana ollut, kun tuosta olisi tota tienpohjoa pitkin hiihtänyt ja tässä olisi tuo ukko muonuttu hirvensä kanssa. Ois ottanut joutu ehkä. En tiedä, olisiko riittänyt pokeri hiihteen ohi, vai olisiko pitänyt lähteä saman tien pallaamaan suksilla takaisin. En tiedä. On muuten ihan jonkun verran paskoa tässä, missä on makkailu, kun tuota, tuossa on tuota 1, 2, 3, 4, 5. Ainakin 5 paskat on vientynä tähän. Nyt olisi pari kuvuonosta. On vähän maha ollut löysänä. Vähän on maha ollut löysällä tuossa tietysti talvin jäljiltä. Joo. Tästähän nyt eläkki eniten tuli. Pitäkö olla kaahtumassa tuon ojaan varas vielä tuossa metsässä. Mistä se tullaan tuo polo? Tuossakin ihan älyttömät paskakasat on tuossa eessä. Tästä se on männy. Ei se tässä se. No tuohon on kanssa kusijaskin on tuosta särkinä tuosta. Palikko makkuu kapakaksi kaivana tuon. Tuon tuosta. Ja sitten on jostain petäjästä ehtinä latvuksen tuohon. Tuon pureksina. Tuomas. Onkohan tää se petäjän laatus, mitä mie kahoin? Olisiko se tuo se, mikä mie kahoin, että se on sitä ruovon vierestä sen?
Tuossa on muonut, tuonne malja jäänyt tuohon. Näitä se varmaan näitä ihan vaistomaisesti näkösuojaksi sen taittelu näitä koivuja. Ja varmaan se on ihan semmoista vetristellyä ja jumppua, mistä sillä karhulla tuo. Onhan se aika raskas suoritus takana. Ensin talven makkat ja sitten tuollaisen hevosen kosen elokan tapaat niin käsipelissä. Näitä on pesien ympärillä tavallisesti näitä paljon. Ja sitten nuita on pesien ympäristössä noita puihin kiippejä, missä niitä latvahakujuttuja, niitä on lähes aina. Tästä pari valokuvaa kanssa. Se on semmoista. Se hiljalleen lähtee oikomaan tästä sinne autolle päin. Karhu, jos tullut tässä turalikassa vastaan, niin pitää nyt kiritä ottaa sitä valokuvaa, eli se syöpi miut. Näkyvyys on nimittäin päättäisi. Näkyvyys on melko vähän, en tiedä. Korvessa. Sen verran mekahoin, jotta tässä mennään 2 ojoa näin. Ja sitten lähtee 5 ojoa tuonne päin noin. Niin olikohan tästä risteävästä ojasta laskettuna 5 ojoa tuonne päin. Niin siitä piti lähteä menemään tuonne päin. Niin siinä on ne ihmeellisen näköiset jäljet, mitä minä silloin Ronella eilissä iltana kaahteni. Mutta tuo pitäisi nyt siihen oletettu makkupaikka olla vielä Kaan nyt 150 metriä suottaa hyvin nimellä. Mutta kuulo, että siellä on kuitenkin karhu. Karhun pesän löytäminen tänä keväänä jää kyllä haaveeksi. Tästä se ihan uskomatonta tuuria satun lähipäivinä, niin en usko tätä löytyvä ikinä. Eihänkä tietysti voi seuratakaan jälkeen, ellei se ole tuossa korvessa sitten. Minulla on tosi yksi karhun pesä, jossa minä käyn. Mutta siitä tullaan sitten video erikseen. Nythän on armarunut karhut tosiaan liikkumaan ja niin vaihtelevasti näkyy jäljet, jotta pentuporukat varmaan on vielä ihan pesissä, jos ei pesillä, mutta muutenhan niin aikaiset karhuthan varmaan jo hangenturvin siirtynyt pesiltä pois. Vaan ei sitä joka kevät. Ihan mukava ollut tämäkin, tämä hirvitappopaikka tätä seurata. Ja saadaan minä tästäkin ihan hyvää matskua sanottu. Ilmakuvattu karhu nyt oli ihan semmoinen, niin kuin mitä ei ole sattunut sitten ei ihan heti. Enkä kyllä nähnyt kenenkään aikaisemmin kuvaavan tuommoista. Mutta minulla se onnistui. Kun tarpeeksi yritin, niin joskus se päivä paistaa risukassaan. Yrityksen erehdyksen kautta tavallisesti tapahtuu nämä suurimmat oivallukset ja onnistumiset. Niin on, niin tosiaan sitten se pesien löytäminen senkin takia se on vaikeaa, kun silloin kun niitä rupeaa vaan tiestellä näkymään jälkeen, niin karhut on sitten saattanut niin pitkän matkan liikkua, jotta ei teeret sopi keskellä päivää, kun kuumana käyt. Niin ne on liikkunut niin pitkän matkan, että ei pysty takajälkeen enää seuraamaan, kun se saattaa olla 10 kilometriä pitkä sen jälkeen. Ja sitten toisaalta aika on hävittänyt sen jäljen, siis sullaa jäljet, niin ei sitä niin pysty pääsemään perille asti. Olisi ollut mukava löytää joku pesää tälle kevättä, mutta ei sitä vaan joka kevät ei onnistu. Mutta olihan mulla kyllä tosi hyvä turi tässäkin, että tähän sanotaan. Siinäpä pian sitten käymme nyt pikkusen tuolla kaatamassa tätä karhun ruokapöytteä. Mukavia jälkiä oli siinä katella. Se on ihmeellinen eläin tuo karhu. Se on kyllä siis se on kiehtona minun ihan aina. Tietysti pienempänä minä joskus silloin pikkutyttönä, niin se jännitti ja pelotti tuo karhu vielä. Sitten se hirveästi kiehto samalla. Ja
Sitten kun sitä kokemuksia rupesi kertymään enemmän, mehtä, hanhi ja karhu ja mehto, niin ne on niinku... Ehkä kuitenkin se karhu on se ykkönen ja sitten se mehto tullut siinä varmaan toisena, kun sitä tullut pyydettyä aika paljon ja kuvattua tietenkin. Niin se, mutta tuota, niin kyllä se karhu on kaikkein kiehtovin metäeläimistä. Se on joten niin, siinä on ihmisen kaltaista aika paljon. Kaikesta tuossa, mitä se touhuva ja puuhastellaan tuolla, niin mä ymmärrän tasan sen, että miten siihen on liittynyt niin paljon kaikennäköisiä uskomuksia ja myyttiä silloin entisinä aikoina, kun ihmiset on elänyt hyvässä luontosuhteessa, syvässä luontosuhteessa. Ja nythän siihen liittyy vielä ihan samalla keinoin. Ihmiset pelkästään ihan yllättävän paljon vielä tänäkin päivänä, kun tämä luontosuhde on mennyt niin heikoksi keskimäärin ihmiskunnalla. Että kyllähän siinä on jotakin tuossa, miten se kuleksi ja piilotteloo tuolla metissä yön varjoissa, kun se kuleksi tuolla ja illan hämärässä. Niin, ja hyvin hiljaa osuva liikku. Ja sitten kun siinä on voimaa, sitä on siihen siunnantunut etoelukka. Ja sitten joskus aina tuntuu, että se tekee tarkoituksella olevina noita hämmäyksiä ja kaiken näköistä. Karhu on tosin kyllä tiedostaa selvästi sen, että siitä jääpi jälkiä. Onhan se ihan selvästi niin eläinkunnassa hyvinkin älykäs eläin. Mutta monesti näyttää se jälkikentät ja muut, mitä se tekee, niin se on niin hajamielisyyksissään kuleksii sille. Tietysti jos itselle laittaisi tutkapannan kaulle ja ommon jälkeen seuraisi päivä, niin montako kertaa sitä tulisi käyttyä jääkaapilla ruokapöydässä ja sitten unohtu auto avaimet, pallot takaisin ja tästä kaiken näköisiä ihmeellisiä jälkiä sitä jääpi. Ei sitä selviä, se selvittäisi kyllä kukkaan sitä ihmisenkään päivittäistä jälkeä, eikä ymmärrä sitä mitä kaikkea se on tehnyt. Tavallaan sillä joskus ihan hölömöjä nousen, niin ihan ihmeellisiä on nousen johautukset, että mitä se tekee. Sitten monesti ihan päivän selviä, niin kuin tiedät, oot nähnyt tämän karhun tekevän 100 kertaa samalla keinoin, mutta sitten yhden kerran se tekee ihan eri tavalla, ihan päättömästi, niin se just tekee se tekee sitä kiinnostavaa. Ja sitten tuo, että se piiloutuu tuommoinen iso elukka syksyllä tuonne pessään, mua alle. Ja me kuleksittain täällä mehissä, kun me tiedetään yhtä, että missä se voipi edes olla. Niin se on tietenkin mielenkiintoista. Se olisi mielenkiintoinen päästä näkemään se prosessi ennen kuin se männöi sinne, että mitä se touhuvaa siinä pesäkentässä. Ja sattumahan sitä varmaan aika paljon sanella, että mihin se jääpi talaveksi. Mutta tietenkin opittu ja totuuttuhan sillä on kansa. Ja sitten evolutiiviset tekijät tietenkin. Sitten se kun se keväällä hereevä, niin sitä olisi mukavalla näkemässä muutama päivä sitä touhua siinä pesäkentän ympärillä, kun se puuhastellut, että minkälaista se on. Mutta maailmassa on paljon asioita, mitä me ei tiedetä, eikä meille ole tarkoitettu, meidän ei ole tarkoitettu nähdä. Ja maailmassa on muuten ihan hirveästi semmoisia asioita, mitkä on tosiaan ihmisen rajalliselta tältä käsityskyvyltä niin piilotettu. Me väitän, että me ei tästä näkyvästä maailmastakaan ymmärretä varmaan 10%. Plus, että on olemassa lukemattomia asioita henkisellä puolella ja sitten tämmöisellä ihan piilotetulla puolella, mitä me ei tiedä. Mistä me ei tiedä mitään, me ei nähdä ollenkaan, eikä me voida kokea, eikä osata esittää oikeita kysymyksiä. Se meni melko syvälliseksi nyt se, mutta näin se vaan männä. Se on hyvä aasinsilta tuosta karhusta aina siihen, kun sitä karhu on niin myyttisen ja mystisen oloinen elukka. Kiinnostava se on aina. Ja minun se kiehtoo kyllä. Sitten kun se tappaa tuommoisen hirvenkin, niin eihän sehän on sille hirvelle kohtalo. Joku sanoi, että se on hirveätä, kun se syöpi noita hirviä. Semmoinen ihminen on kadonnut täysin luonnosta, joka on semmoista sanoa. Eihän myö voida sanoa luonnossa, että mikä on oikea, mikä on vääri. Ei luonto ole inhimillinen ollenkaan, se vaan on. Karhu tekee sen tappaa sen hirveen. Ei se pysty ampumaan sitä. Pakkohan se on tappaa niillä keinoilla, mitkä sillä on. Ja se, että se pysyy hengissä, niin jottahan senkin pitää syyä. Ja hirvet nyt, ne on vaan asetettu tänne niin muihin ruuvaksi. On niillä muitakin tarkoituksia, mutta kun ravintoketju toimii sillä tavalla, että tuo karhu on aika ylyhällä sille ja hirvi on hyvin alahalla. Mutta mato on kaikkein ylimpänä. Mato syöpi lopulta minut ja se syöpi karhu ja se syöpi hirve, se syöpi kaikki. Ja sitten talitintti tulee ja syö sen madon. Tai sen kärpäsen, mikä sitä madosta tullut. Että kuka sinne, tämä kiertää tälleen tämä. Tämä kiertää tämä energia tässä kuplan sisällä.
Juu. 10 000 tillaajia tuli taannoin tälle kanavalle täyttiin. Mä olin ihan mykistynyt siitä. Mä en ikinä arvannut, kun mä rupesin aikanaan puuhastelemaan näihin videoihin kanssa, että joku 10 000 ihmistä olisi kiinnostunut tästä hommasta. Kiitos kaikille. 20 000 sitä mennään seuraavaksi. Vai mitä? Jakaakkeen ja muistakkeen tykätä ja peukutella ja tilaatkeen tätä kanavaa kaikki, ketkä kahotte tämän. Karhujuttuja mä teen kyllä ihan jatkuvasti. Ja tota niin... Kommentteja on tullut ihan hirveästi. Katselukertoja on ihan uskomattomat määrät tuolle viimeiselle videolle. Kommentteja on tullut paljon. Kommentoikkeen lisää. Mie en välttämättä vasta kaikki, mutta mie luen kaikki. Ja mie sillä sydämellä merkkaan, että mie on lukenut. Mie sitten saatan sattumanvaraisesti jotakin kommentoja. Kun noihin videoiden tekemisessä on jo ihan hirveästi vaivoa. Ensinnäkin, että mie hiihtelen kaikki päivät täällä mehissä. Sitten mie kuvan näitä. Sitten mie leikkelen niitä kotona ja sitten tulla surkkilla nettiyhteydellä yritän laittaa niitä eteenpäin, niin nämä ihan päivittäin tulee, mutta pikkuhiljaa kuitenkin. Niin kiitos kaikille. Tykätkää tätä kaikkea, kommentoikkaa vaan jatkossakin. Erittäin mukava, kun olette kiinnostunut karhuaiheesta ja ottelun mukaan. Oletteko muuten huomannut, että tässä pitää loppukommenttina mainita, niin miten jellee Star Wars pipoa me ollaan piässä. Tai onnin pipoa me otin tämän käyttöön. Kun ei tuntunut pojalla olevan ne käyttöä, kun me on suuri Star Wars vani, niin tuota. Palata asiaan. Heissan.